Muovijalosteen tämän vuoden yksi mielenkiintoisimmista tuoteuudistuksista on Ecoplast-tuotteet ja Ecoplast-tuoteperhe, joka laajenee jatkuvasti. Se Ecoplastin yksi erinomaisuus on nimenomaan siinä, että se säilyttää muovin perinteiset hyvät ominaisuudet ja sen lisäksi siinä on lisänä vielä biohajoava ominaisuus. Käyttäjän kannalta, valmistajan kannalta se on erinomainen, koska se pystytään tekemään ja toimimaan ihan niin kuin aikaisemminkin muovin kanssa. Kuluttajan kannalta se on erinomainen, koska se pystytään hajottamaan ja poistamaan ihan millä tavalla halutaan, joko kompostoimalla kotiin tai teolliseen kompostointiin, kaatopaikalle tai jopa polttamaan. Ja kaiken lisäksi se on hirveän paljon halvempi kuin nuo perinteiset biopohjaiset tai tuotteet.